Moikka! Mä oon Marre. Tervetuloa mun kanavalle. Tänään tullaan tekemään yksi projekti, jota aika moni teistä on odottanut. Ja ihan syystäkin, koska mä lupasin, että mä tekisin tän kesällä osana mun kesäkalenteria. Lopulta kävikin niin, että tossa mun kesäkalenterissa oli niin paljon kaikkea tekemistä, että se ei mitenkään mahtunut sinne mukaan. Itse asiassa mulla on tälläkin hetkellä mun puhelimessa yksi video, joka on jäänyt julkaisematta tosta kesäkalenterista. Lisäksi mä tajusin, että tää projekti saattaa olla vähän aikaa vievä, ja mä ajattelin, että ehkä tää olisi kuitenkin kivempi tehdä tälleen pitkällä videolla. Joko sä arvaat, mistä on kyse? Mä aion tänään koristella oman Terian maskin. Tähän alkuun on pakko sanoa, että mulle tää on puhtaasti taideprojekti. Mä haluaisin myös käyttää tän tilaisuuden siihen, että älkää ottako niin vakavasti. Mä välillä mietin sitä, että mä oon esimerkiksi tässä ihan aikuisiällä ollut mukana yhdessä musikaaliprojektissa. Ja sen tiimoilta mä vietin kokonaisen vuoden hiiren asussa. Se oli ihan normaalia. Te näette tyyppejä, jotka vaikka kuvailee videoita näillä maskeilla. Antakaa niiden toteuttaa sitä omaa juttua. Ja toteuttakaa tekin teidän omaa juttua. Jotta tää touhu ei nyt mene ihan tällaiseksi valistusvideoksi, niin lähdetään koristelemaan Marren värikästä maskia. Mä ajattelin eka, että olisiko tää sellainen pompon panteri, mutta nyt kun mä katson näitä mun kaikkia tarvikkeita, mulla on siis ihan sikana kaikkia tarvikkeita, ja mä en tiedä, että mitä kaikkea tähän mahtuu, niin mä taidan lähteä sellaiselta fiilispohjalta tässä koristelussa, ja vähän sillä mielellä, että no katsotaan mitä tulee. Mä en oo siis koskaan ennen tehnyt tällaista. Mä oon kyllä nähnyt monen teidän maskin, kun te ootte näyttänyt niitä mulle tapahtumissa tai videoilla. Ja sit mä oon nähnyt sellaisiakin, että tähän voi tehdä sellaisen kuonon tai niinku muokata tätä. Mutta se on mun mielestä ihan next level touhua, joten nyt mennään ihan tällä basicillä. Mä voisin seuraavaksi esitellä vähän näitä tarvikkeita, mitä mä oon varannut tähän projektiin. Täällä on tietenkin tällaista värikästä karvaa. Mä ajattelin, että tätä mä laittaisin ainakin noihin korviin, mutta ehkä myös johonkin muuallekin. Sitten mä ostin ihan muuten vaan tällaisia värikkäitä ja kimaltavia kuumaliimapuikkoja. Mutta nyt mulla tuli mieleen, että ehkä näilläkin voisi tehdä jotain kivaa. Saisi vähän sellaista kolmiulotteista juttua tohon naamioon. Sitten mulla on erivärisiä foameja, joissa on tällainen ihana kimalle pinta. Tietenkin löytyy näitä minipompomeja. Paljon erivärisiä maaleja, joilla tehdään pohjatyöt. Ja sitten ihan varmuuden vuoksi vielä tällaisia kimaltelevia piippurasseja. Näillä tusseilla mä ajattelin, että voisi tehdä jotain yksityiskohtia. Valkoista huopaa. Mitenhän nämä kaikki mahtuu? Ja hei, sitten me tarvitaan sellaista verkkoa näihin silmiin. Mäpäs käyn hakemassa vielä sen. Täältä. Eli tällaista tulee noihin silmäreikiin, niin sieltä ei sit näy niin hyvin läpi. Mitä sanot? Aloitetaanko? Ensimmäinen asia, jonka mä ajattelin tehdä, on tämän maskin päällystäminen tällaisella huovan palalla. Mä oon nähnyt, että te ootte tehneet näin. Ja sitten tähän tulee semmonen mukava pehmeän näköinen pinta. Joten tehdään se ekaksi. Nyt mä vaan mietin, että riittääks tää. Tää ehkä riittää niinku just ja just tähän. Mä laitan tähän maskille nyt liimaa. Ja sit mä muotoilen tän huovan siihen päälle. Kokeillaan semmoista. Mä löysin tällaisen vähän kuvettuneen siveltimen, niin mä käytän nyt tätä tässä liiman levityksessä. Aloitetaan vaikka näistä korvista. Ja sit toivotaan, että tästä ei nyt lähde mitään väriä tähän. Noin. Sitten lähdetään kiinnittämään tätä huopaa näiltä kohdin, mitkä mä liimasin. Sen pitäisi mennä tolleen tämän maskin muotoihin. Sitten laitetaan vähän lisää liimaa. Sitten jos tuntuu, että jostain kohdista se liima ei oikein vielä ottanut kiinni, niin laita sitten vähän lisää. Seuraavaksi mä leikkaan nämä ylimääräiset huovat pois.
Kuten huomaat, niin mä jätin ihan pienet kääntövarat. Ja mä aion käännellä nää tänne, niin sit tosta reunasta tulee vielä tommonen siisti. Tän olisi voinut tehdä myös kuumaliimalla, jos tuntuu, ettei jaksa oikein odottaa, että tää kuivahtaa. Mutta mä luulen, että lopputulos saattaa olla siistimpi nyt näin. Seuraavaksi mä aion leikata nämä silmäaukot. Mä teen sen niin, että mä laitan sakset tosta keskeltä. Ja leikkaan koko matkalta tämmösen halkion tähän. Niin sitten nää on helppo kääntää tänne. Ja liimata nää aika lailla keskeltä sakset. Sitten leikataan tommonen halkio. Ja tänne voi vähän leikata tälleen sivuun menevää noin. Me saadaan tällaiset nätin muotoiset näistä silmistä. Tadaa! Tää taisi olla tämän projektin helpoin osuus. Seuraavaksi me lähdetään maalaamaan maskia. Ja pakko sanoa, että nyt mua kyllä jännittää. Mä ajattelin, että pitäisikö vähän hahmotella ekaksi, että minkälaista maalaus tekee. Ensinnäkin, että tuossa olisi toi nenäalue. Se saisi jäädä ihan noin. Tohon tulisi ehkä ihan mustalla tollanen. No tänne silmiin mä ehkä haluaisin laittaa jotenkin tota glitterfoamia. Pitäisikö tällä olla punainen nenä? Ehkä kaiken kaikkiaan tää yläosa voi olla vähän vaaleampi ja tää sit vähän tummempi. Ja sitten ehkä tästä voisi lähteä niin kuin tänne. Tällainen joku osio. Eiks vaan? Korvan päälliset olisi sitten osittain niin kuin sillä värillä. Jostain tuosta kohtaa vaihtus. Joo, olisiko toi kiva? Ja sitten mä mietin, että pitäisikö täällä olla jotain sellaista panterimaista täplää jossakin. Vaikka täällä poskissa. Mä taidan lähteä nyt siitä maalauksesta liikkeelle. Mä valitsin tänne joitakin värejä, mitä mä ajattelin, että mä voisin käyttää. Musta vähän tuntuu, että toi vaaleanpunainen olisi varmaan aika turvallinen aloittaa sillä. Tulisiko noilla sellainen kiva värikäs pläjäys? Jos mä jätän niinku tänne valkosta, tästä lähtis vähän vaaleanpunaisella. Sitten vähän violettia, turkoosia. Onks tää ihan loppu? Huomaa, että mikä on mun lempiväri, kun se loppuu. Noin. Ja sitten mä otan jo valmiiksi tätäkin, koska tää voisi olla toinen pääväri tässä. Sitten laitetaan vähän valkosta myös. Ja tosiaan, jos tosta nenästä tämä osio on vaaleella, eli sitten tätä vaaleanpunasta lähtisi täältä tuomaan. Nyt mä en muuten yhtään miettinyt, että no minkä värinen toi nenä sitten on. Tää blendautuu just kauniisti, kun täällä on tää huova pohjalla. Se tyhmä, jos toi nenä on musta, mutta ei se varmaan voi olla musta, koska sittenhän siinä ei näy ne nenäreijät varsinaisesti. Kannattaa blendata näitä värien vaihtumiskohtia jo silloin, kun tämä maali on vielä märkää. Älä anna sen liikaa kuivua. Mä laitan tämän turkoosin puhtaalla siveltimellä. Alkaa näyttää aika hienolta jo. Jos tekisi tämän kuonon turkoosia liilan yhdistelmällä ja sitten näihin kohtiin vaaleanpunasta ja tota. Vaikka mä en laittaa näihin korviin sitä karvaa, niin maalataan silti nämä korvien sisustatkin. Sitten mä haluan tehdä vähän tummennuksia tänne, esimerkiksi tänne
korvan reunoihin. Ihan tälleen hiukkasen vaan. Ja sit voidaan lisätä myös vähän valkoista tänne vastapuolelle. Ja mitä mä halusinkaan tehdä tälle nenälle? Pitäisikö siitä tulla sit asteen tummempi? Jos sen nenän tekis vaikka tällä. Ja jotta tästä ei jää nyt mikään kohta maalaamatta, niin tehdään tää alaosa valkoisella. Vaikka aluksi ajattelis, että toi huopa nyt on ihan samannäköistä, niin ei se kyllä ole samannäköistä kuin tää maalattu pinta. Nyt alkaa mun siveltämät näyttää siltä, että kohta täytyy mennä peseen niitä. Mutta sitä ennen tehdään vielä tähän keskelle se suun viiva. Se saa mun mielestä vähän leventyä tonne alaspäin mentäessä. Ui, miten hieno! Nyt kun pohjamaali on tehty, me annetaan tän kuivua. Ja sillä aikaa mä käyn pesemässä nämä siveltimet. Kun maali on saanut kuivua, mä lähden kokeilemaan, että miten nämä karvat oikein sopis tähän. Tällaista nauhaa kannattaa leikellä täältä kangaspuolelta, niin sitten noi karvat ei pääse katkeilemaan. Kiva, kun joka paikka on nyt täynnä näitä karvoja. Olisiko hieno. Tää voisi jopa olla vähän tossa silmän edessä. Ulala! Tosta toi yksi kohta vaatii vähän vielä fiksausta. Okei, no mitäs muuta tällaista kimaltavaa tässä voisi olla? Sitten jos nää tulee tonne korviin. Vai pitäisikö tässä olla sitten pompomeja? Tai sitten toinen vaihtoehto on yrittää tällä glitterliimalla tehdä sit vaikka tänne puolelle jotakin. Mä päätän kokeilla, että sopisiko tällainen värikäs piippurassi tän maskin viiksiksi. Okei, mä en ole ihan varma, että haluanko mä laittaa näitä. Mä jätän nää hautumaan. Mun tekis mieli niin kun testata tähän tätä glitterliimaa, mutta millaista siinä se olisi? Et olisiko tässä sitten sellaisia panterin pilkkuja, mutta ne olisi sellaisia glitterijuttuja? Vai että sitä glitteriä olisi esimerkiksi nyt tää silmän alaluomi? Mä laitoin tämän kuumaliiman lämpeämään, niin seuraavaksi mä aion liimata nämä korvakarvat. Ja sitten mahdollisesti laitetaan tänne poskiinkin vähän karvoja. Täällä olisi näitä tusseja. Jos mä kokeilisin mustalla tussilla tehdä sellaista pilkkua. Mä aion nyt liimata nämä silmäluomet paikalleen. Nyt täytyy tonnekin laittaa kyllä vähän tota liimaa, koska tää koko ajan lörpöttää täältä. Nyt loppuu se lörpötys. Sitten laitetaan nämä korvakarvat. Näitä karvoja voi sitten vähän tälleen muotoilla myös. Ihan pienet karvat tänne poskiin. Täällä ei tarvis niinku paljon olla. Tää tuossa keskellä pitäisi ehkä olla vielä. Olisiko siinä toi? Miten mä saan tälle toiselle puolelle samanlaiset? Aika hyvältä alkaa näyttää. Mikähän eläin tää niinku on? No niin, ihanan värisiä jotenkin. Mua vähän alkoi epäilyttää, että saanko mä muka niin
suoraan levitetty tätä liimaa, kun mä haluaisin tästä ihan sellaisen. Otetaan täältä yksi paperi ja testataan ekaksi. Voi kyllä olla siis tosi vaikea nyt saada toi tohon tolleen kauniisti. No ei siitä nyt ihan yhtä nätti tullut, kun toi toinen puoli on. Mä aion tehdä vähän tommoista pilkkuu tänne muuallekin. Jos aloittais vaikka tuolta korvista, olisiko se turvallinen? Pientä tämmöstä kuvioa tänne. Tuleeko tästä semmonen leopardi vai? Mutta miten mä saan nyt tänne puolelle tehty vähän saman tosta niinku... Tosta. Tää on tosi ihana tää tussi. Täällä saa niinku tuolla kärjellä tehtyä tolleen tarkkaa ja sit kun painaa vähän enemmän, niin tulee tommonen liveä, tosi sivellinmainen jälki. Lopuksi liimataan vielä nää verkon palaset tänne silmiin. Sitten jos sä haluut, niin näihin voi piirtää vielä. Eli tehdä tuohon verkkoon sellaisen tumman kohdan, joka on ikään kuin se silmä. Okei, ja sitten totuuden hetki. Turuu! Hei, tällainen tuli mun tekemästä naamiosta. Täältä tosiaan siis näkee aivan selkeästi läpi. Mä näkisin tietysti vielä paremmin, jos mulla olisi täällä piilarit. Ja näitä karvoja sä voit sitten asetella oman maun mukaan. Mä päädyin nyt siihen, että mä en laittanut tälle näitä viiksiä. En mä tiedä, ne ei jotenkaan sopinut. Kerro kommenteissa, että olisitko sä laittanut tälle viikset? Toi, että mitä tykkäsit tästä mun tekemästä Terian maskista? Tuliko tästä sun mielestä hieno? Muista jättää peukku ylös ja nähdään mun seuraavalla videolla. Moikka! Tätä oli niin kiva tehdä!